Täältä näyttää trukin CE-merkintäkilpi ja tästä löydät trukin yksilöivät tiedot. Kilven paikka voi vaihdella trukin mallista riippuen. Vastapainotrukeissa nostokapasiteettimerkintä on kiinnitetty istuinpellin yhteyteen. Tästä merkinnästä voit varmistaa, miten raskaita kuormia voit nostaa eri korkeuksille. Trukin käyttöohjekirja toimitetaan trukin mukana. Yleensä se löytyy penkin selkänojan takaa. Oppaassa käydään tarkasti läpi trukin ominaisuudet aina sen turvallisesta käytöstä päivittäiseen käyttäjän vastuulla oleviin tarkastuksiin. Pidä huoli, että käyttäjillä on mahdollisuus sen lukemiseen. Mallista riippuen trukki voidaan käynnistää joko PIN-koodilla, Smart Access-kortilla tai avaimilla. Jos käytössä on PIN-koodi, silloin trukki käynnistetään PIN-koodilla ja painamalla vihreää painiketta. Oletuskäynnistyskoodi on 1, 2, 5, 8. Jos käytössä on Smart Access, silloin trukki käynnistetään käyttämällä Smart Access-kortti lukijassa. Jos käytössä on avaimet, trukki käynnistetään avaimella. Turvavyön käyttö on välttämätöntä turvallisen työskentelyn takaamiseksi. Varmista aina ennen liikkeelle lähtöä, että turvavyö on kiinni. Tarkista, että valot toimivat moitteettomasti. Toyotan SAS-ajonvakautusjärjestelmä on vakiovaruste kaikissa Toyotan vastapainotrukeissa. SAS valvoo jatkuvasti trukin toimintoja. Se tekee myös korjaavia toimenpiteitä, kun se havaitsee vaaratekijöitä, jotka saattavat johtaa trukin tai kuorman epätasapainoon. Haarukoiden nostoa ja laskua säädetään hydraulivivusta nuolien suunnan mukaisesti. Nostoarvotaulukossa on määritelty jäännöskapasiteetti eri nostokorkeuksille ja painopisteetäisyyksille. Trukin varustelusta riippuen käytössä voi olla sivusiirto tai asetinlaite. Sivusiirtolaitteen avulla haarukoita voidaan siirtää vasemmalle tai oikealle. Haarukoiden sivusiirtoa käytetään kolmannesta vivusta. Asetinlaitteen avulla haarukoita voidaan sivusiirron lisäksi levittää ja kaventaa. Levitys- ja kavennustoimintoa käytetään neljännellä vivulla.